Jos teet töitä rakentamisessa, ihan missä tahansa tehtävissä tai oot oma toimirakentaja, katso tämä videosarja ajatuksella. Se auttaa sua ymmärtämään ja tekemään pölyhallintaa vaihe vaiheelta. Minä olen Simo Rentalta. Tämä on Rentan pölyhallintakoulu. Miksi pölynhallinnan pitäisi kiinnostaa? Ensinnäkin pöly on iso riski aikataululle, kustannuksille, projektin laadulle ja tietenkin työntekijän terveydelle. Toiseksi erilaiset määräykset, kriteerit pölynhallintaa kohtaan tarkentuu koko ajan. Kärjistettynä ei enää riitä, että tavoitteena on terveellinen ja turvallinen rakennus, vaan tavoitteena on myös terveellinen ja turvallinen työympäristö. Pölyn hallinta on lain edellyttämää työturvallisuustyötä. Tarkoittaa siis, että tilaajia, valvojia, rakennuttajia tulee entistä enemmän kiinnostamaan se, että asiat tehdään kunnolla. Työtä tekevillä on totta kai oma terveys pelissä. Mitä vähemmän pöly siellä rakennuksilla kiusaa, sitä vähemmän se työ siellä myös ketuttaa. Kun tieto sekä riskeistä että hyvistä kokemuksista leviää, ei hällä väliä meininki kelpaa enää kenellekään. Voidaan myös sanoa, että hieman valitettavasti pölyhallinta on semmoinen perustaito, missä on vielä käytännön tasolla paljon parantamisen varaa. Ja siksi pölyhallinnan perusasiat on erittäin tärkeä olla selkärangassa jokaisella sellaisella, joka on mitenkään tekemissä pölyävien työvaiheiden kanssa. Tämä tarkoittaa esimerkiksi poraamista, piikkaamista, hiomista, sahaamista, purkutöitä tai laastin sekoitusta. Ja tämä asia koskee totta kai myös teessä itse rakentajia. Kaiken ajan on asenne sekä toimintakulttuuri. Kun ne on kunnossa, niin tarvittavat laitteet ja tietotaito kyllä järjestyy ja pölynhallinta onnistuu keneltä tahansa, tarvittaessa totta kai Rentan asiantuntijoiden avustuksella. Ja siihen tämä Rentan pölyhallintakoulu tähtää, joten mennäänpä itse asiaan. Pari sanaa siitä, mitä pöly itse asiassa tarkoittaa. Pöly on ilman ja hiukkasten seos. Eli tarkoitetaan silloin sitä, että meillä täällä ilmassa voi olla esimerkiksi kvartsipölyä, homeitiöitä, mitä tahansa muita tällaisia epäpuhtauksia. Erityinen huomio kannattaa kiinnittää kvartsipölyyn, jota esiintyy oikeastaan aina, kun työstetään betonia tai kiviainesta mekaanisesti. Monesti vaara piilee itse asiassa siinä, että kun hienojakoista pölyä syntyy, se leijuu ilmassa tuntikausia, jopa päiviä. Sen takia meidän on tärkeää tiedostaa, missä tilanteessa pölyä syntyy ja miten tätä pölyn riskiä voidaan hallita. Eli pölyhallinnassa on kyse eri keinoista, joilla pyritään tuottaa turvallinen työympäristö, estämään pölyn leviämistä ja suojaamaan tietysti myös irtaimistoa, talotekniikkaa ja niin poispäin. Erityisesti uudisrakentamisessa pölyhallinta kytkeytyy myös olosuhdehallintaan, johon kuuluu myös lämmitys- ja kosteuden hallinta. Lämmittimiin voidaankin liittää ilmanpuhdistimia ja pölyn hallinta vaikuttaa esimerkiksi kuivumisaikoihin. Pölyn hallinta on totta kai osa rakentamisen työturvallisuutta, joten pölyn hallintasuunnitelma kytkeytyykin usein turvallisuussuunnitelmaan. Työnantajana sun kannattaa aina tutustua voimassa oleviin asetuksiin ja viranomaisten ohjeistuksiin. Esimerkiksi valtioneuvoston asetus työhön liittyvän syöpävaaran torjunnasta tarkentaa vaatimuksia erityisesti kvartsipölyn osalta. Työnantajan velvollisuus on selvittää, altistutaanko työssä syöpävaarallisille aineille, esimerkiksi kvartsipölylle, ja riskiarvio on tehtävä kirjallisesti. Riskiarvion perusteella työnantajan on ilmoitettava työssään altistuvat työntekijät ASA-rekisteriin ja ryhdyttävä tarvittaviin toimenpiteisiin riskien pienentämiseksi. Työterveyslaitos on laatinut tehtäväkohtaiset ohjeet kvartsipölyn torjuntaan. Näitä kannattaa käyttää riskiarvion tekemiseen sekä toiminnan ohjaamiseen. Käydään ensin läpi lyhyt ja yksinkertainen esimerkki ja seuraavissa videoissa mennään asia sitten vaihe vaiheelta tarkemmin läpi.
Yksinkertaisimmillaan puhutaan esimerkiksi remontoitavasta kylpyhuoneesta, jossa meidän pitää vaikkapa poistaa laattoja piikkaamalla, hioa vähän betoniseinää. Meidän pitää ensin eristää tämä työalue muusta asunnosta teippaamalla muovikalvo oveen. Laitetaan myös ilmanvaihtokanavat umpeen muovikalvolla. Työalue on näin osastoitu. Me järjestetään kulku tähän osastolle esimerkiksi vetoketjuovella. Sijoitetaan alipaineista ja esimerkiksi osaston rajapintaan. Saadaan näin alipaineistus ja ilmanpuhdistus sinne aikaan. Järjestetään korvausilma. Sitten kun me lähdetään tekemään töitä, käytetään H-luokan teollisuusimuria, käytetään kohdepoistoa, käytetään oikean suojausluokan hengityssuojaimia ja lopuksi totta kai siivotaan myös tämä syntyvä pöly oikeanlaisilla menetelmillä. Tämän lisäksi me huolehditaan myös kulkureittien suojauksesta, jätteen pölyttömästä kuljettamisesta ja totta kai myös huoneiston muun irtaimiston suojaamisesta. Lisäksi me huolehditaan totta kai myös tiedottamisesta ja siitä, ettei tänne toimenpidealueelle pääse ulkopuolisia henkilöitä ja valvotaan ja varmistutaan myös siitä, että meidän osastointi, suojaus, alipaineistus, kohdepoisto toimii ja pyörii koko sen työn ajan. Ja ennen kuin aletaan suinpäin pystyttää sitä osastointia, on tärkeää myös miettiä ja suunnitella, miten tämä koko asia toteutetaan, jotta se koko työ, mitä meidän tarvii tehdä, sujuu mahdollisimman jouhevasti. Eli seuraavassa videossa me käydään läpi, mitä pölynhallinnan suunnittelussa pitää ainakin ottaa huomioon. Ja tiesithän, että rentalta saa pölynhallintaa aina tarvittavat laitteet sekä palvelut, joten ei muuta kuin ota yhteys lähimpään rentaan, niin homma lähtee sillä liikkeelle. Renta. Luottamuksesi arvoisia ammattilaisia.